Oona Tolppanen, Jukola-tiimi 2015 projekti alkamassa. Minkälaiset fiilikset tällä hetkellä? Itse asiassa tosi hyvä fiilis, mutta jännittää ihan hirveästi. Et suunnistus ei ole ihan ollut aina se omia vahvimpia lajeja, niin nyt päästään sitten sen epämukavuusalueelle. Niin, suunnistus ei ole sun vahvimpia alueita, niin kuin sanoit. Jos mä sanon suunnistus, niin sano 3 ensimmäistä asiaa, jotka tulee mieleen. Kireet rikoot, otsalamppu ja sitten, mitäs se on, semmoinen perheharrastus. Tosiaan sä oot, vaikka tuossa suunnistanut, niin sä oot pelannut muun muassa jalkapalloa SM-tasolla. Mutta suunnistus on sen verran outoa, että olet jopa sanonut, että tämä menee nyt reippaasti sun epämukavuusalueelle. Mikä tässä tällä hetkellä vaikuttaa suurimmalta haasteelta? No kyllä se suuri haaste on kartan luku. Että kyllä mä uskon, että kondista riittää, mutta sitten se, että miten mä löydän ne rastit siellä pimeässä varsinkin, niin kyllä musta tuntuu, että siinä on itselle niin kuin haastetta kerrakseen. Sun laji on siis fitness ja siinä pääosin ratkaisee fyysinen ulkomuoto ja erilaiset toiminnalliset osiot. Sen sijaan Jukolassa ei jaeta lainkaan tyylipisteitä. Onko tämä ehkä ylimääräinen haaste vai pelkästään tervetullutta vaihtelua? Tämä on erittäin hyvä juttu, että kyllä mulle urheilussa on paljon tärkeämpää itse suorituskyky ja suorittaminen ja kaikki kilpailut on ihania. Että kyllä se on kiva vetää välillä semmoisena, että ei tarvitse miettiä miltä näyttää siellä metsässä. Kiitos, oikein hyvää kevättä ja tsemppiä tiimin kanssa kohti Jukolaa. Kiitos paljon.